Morjesta vaan kaikille katsojille ja tervetuloa jälleen kerran tämmöiseen 4K UHD-katsaukseen. Tänään mulla on tämmöinen pikku elokuva katsauksessa. Tämmöinen Steven Spielbergin semmoitteen tuntemattoman henkilön ohjaama uh, harjoitteluteos kun Jaws vuodelta 1975. tää on varmaankin semmonen elokuva, mikä ei monikaan ei varmaan esittelyä kaipaa. Mutta sanotaan nyt sen verran, että tuota noin, niin toi Jape Leffaloki teki tästä hyvän arvostelun tuossa vähän aikaa sitten. Sen verran sanon, että tää oli Spielbergin kolmas elokuva ja tää oli hyvin vaikea tuotanto ja tää tuota, kuvauspäivät ylitty huomattavasti ja budjetti ylitty huomattavasti ja yksinkertaisesti siitä syystä, että tää kuvattiin merellä merellä, jossa olosuhteet on hyvinkin hankalat ja odottamattomat ja <coughs>, niitä ei voi hallita, että siellä aallot vie minne sattuu ja tuuli puhaltaa miten sattuu. Ja varsinkin, jos sulla on semmoinen veden alla operoitava tämmöinen mekaaninen hai, niin se ei välttämättä aina niin kuin, toimi niin kuin pitäisi. Ja varsinkin, kun ollaan siinä meren varalla, niin se ei välttämättä edes ole niin kuin, mahdollisuuksia saada sitä toimiin niin kuin kuva sitä vaatisi, niin sanotusti. Eli, eli siis niin kuin, paperilla tämä oli niin kuin, varma epäonnistuminen ja floppi ja siis semmonen niinku career killer, että Spielberg oli siltä, ei vittu, ei vittu, ei vittu, ei vittu, siis mä en pääse enää ikinä tekemään leffaa tämän jälkeen, tämä menee niin päin vittua, että, että huh No ne sai sitten, mitä niillä oli sata kuvauspäivää, jotain semmoista, sai kuitenkin filmin purkkiin sitten kunnialla ja sitten alkoi editointiprosessi ja lopulta huomattiin, että kyllähän täältä Vilmi on syntymässä ja, ja sitten tämä Universalin pamput oli tosi tyytyväisiä siitä, että tämä kirja Peter Benchleyn samanniminen kirja oli siis tosi bestselleri ja tälle tämmöiselle elokuvalle oli todellakin kysyntää että niin kun he olivat hyvin innoissaan tästä sitten että niin kun saadaan Jossi Pihalla ja kyllä studiopamput oli oli hyvin tyytyväisiä tähän elokuvaan ja satsas en, ennen näkemättömän ison mainoskampanjan tähän ja tuota noin niin Hittihän se oli, malauta. Se oli siihen asti maailman menestynein elokuva. Ja toi niin kun moninkertaisesti tuotantokustannuksensa ja mainoskustannuksensa takaisin. Ja kaikki on tämän elokuvan varmastikin nähnyt tähän mennessä. Ja eikä syyttä, siis onhan tää loistava elokuva. Ja JP, Kerto tästä hyvin tosi yksityiskohtaisesti. Mä en mene juoneen ehkä sen enempää. Mä voin vaan kertoa omat kokemukset tästä. Että, siis tää 4K Blu-ray, mikä mulla tässä on nyt kädessä, niin se on toinen julkaisu vasta, mitä mulla on. Mulla ei ole ikinä ollut DVDitä eikä Blu-rayta tota ennen ole. Ja, mutta mulla on ollut vaan tää tappaja hai hieno ö, esteltä video VHS, mikä tässä on upeinen molokan sinne sitten teidän silmän herkuksi esittelyssä sitten kyllä se on ollut ainoa versio ennen tätä 4 k versiota mitä mulla tästä on ollut. Ja nyt sitten joku ihmetteli, no, kai, onko sä sitten ollut tyytyväinen siihen VHS-versioon, kun ei ole kerta digitaalinen maittanut. No kun mä sanoin, että siis mä en ole edes nähnyt tätä vitun leffaa. Siis mä en ole nähnyt tätä varmaan 2000-luvulla tätä aikaisemmin. Ja no sitten joku taas voi kysyä, että no Ville, sä kattelet kuitenkin Indian Jonesia, ja sä oot nähnyt Sindlerin ja Jurassic Parkinkin enemmän kuin Joo siitä. Mikä vittu sun ongelma on? No mä sanoin, että mikä vittu mun ongelma Siis, Ihan oikeasti, mä oon pitänyt tätä, no joo, se on semmonen, ne metsästää siellä tota, haita merellä ja se on vähän pitkäveteinen ja se on vaan hai, että mä tykkään enemmän tästä liiton arkista tai, tai tota dinosauruksista ja mä, se vaan on vähän ollut sitä, että en mä varmaan jaksa katsoa sitä. Mä oon ollut tyhmä, mä vittu pystyn, mä oon tarpeeksi kova jätkä, että mä voin myöntää, että siis mä oon ollut väärässä. Nyt kun mä kattelin sitä, niin siis Täytyy sanota, kuinka taidokkaasti tehty elokuva tää on, niinku siis, se on todellakin siis kellon tarkkuudella, vittu, se on niinku niin, niin millin tarkkaa suoritusta elokuvakerronassa, mitä Spielberg tässä harjoittaa. Siis okei, mä täytyy myöntää, että Hai näyttää rikkinäiseltä monessakin kuvassa, ja täytyy sanoa, että siis niin kuin dokumentissa sanotaan, mä puhun ekstroista myöhemmin, niin dokumentissa sanotaan, että ne käytti about kaikki käyttökelpoisen matskun, mitä siitä haista oli saatu filmille, ihan oikeasti. Sitä haitaa ei nähdä kauhean paljon, ja se poiju juttu kun ne ampuu niitä poijuja kiinni siihen haihin, tai niitä tynnyreitä, että ne kelluu sen veden päällä, niin se oli semmonen niin kuvauspaikalla inspiroitu keino, että ei vittu, me ei saada millään näitä kaikkia shotteja, missä hai pitäisi liikkua, koska tämä satana romu ei toimi. Niin ne keksi tämmöisen kellukehomman tai äh, tynnyrihomman, Siihen. Ja siis tää luo tosi paljon jännitystä. Ja niin kuin Spielberg itse sanoi, mä ehkä menen vähän asioiden edelle, mutta niin kuin Spielberg itsekin sanoi tässä dokumentissa, mikä on varmaan vuodelta 2005, varmaan ensimmäisen DVDn aikaan tehty tää Making of Dokumentti. No anyway, se sanoo siinä, että nykyään hän olisi käyttänyt tietokonetta, eikä se oikeastaan niin pystyisi tekemään enää samanlaista elokuvaa. Ja aivan viton hyvä, älä Spielberg, älä tee enää ikinä tämmöistä elokuvaa. Tää on täydellinen mestarit, jos, jos tässä olisi käytetty CGI-efektejä, niin mä sanoin, että tämä olisi ollut vitun paska. Tämä olisi ollut semmoinen Renni Harley-vito, Deep Blue Sea paska. Niin nenä hait näyttää vitun paskalta, että mikähän vittu siinä on saatana, että jos, jos tata, no, niin 75 vuodella on te, saatu niin kun tosi pien, paljon pienemmillä resursseilla ja teknisellä know on saatu niin kun helvetisti parempi leffa ja sitten nykyään on kaikki, kaikki maailman tekniikka käytössä, niin ei siitä ei, siitä ei tule yhtään mitään. No anyway, elokuva, siis näyttelijät on vitu hyviä, toimii hyvin keskenään, ja se kuvaus ja ylipäänsä jännityksen rakentaminen tässä on niin ihan omaa luokkaansa kuin Spielberg vain sen osa. Ja on vaikea kuvitella, että tämä on vasta niin kuin, niin kuin herra Spielbergin kolmas pitkä elokuva. Ensimmäinen oli tämä se duel autolla ja mä oon sen katsonut nyt, se on hyvä filmi. Ja sitten on tää toinen Sugarland Express, mitä muuten en ole ikinä nähnyt. mutta mä veikkaisin, että tää on näistä parasta tästä kolmiskosta kyllä tämä Jaws. Ja loistava filmi. Erittäin loistava filmi ja siis semmonen jännittävä, tunnelmallinen ja äh, hyvin tämmönen high concept idea. Eli high concept idealla tarkotaan sitä, että tää on virtaviivainen, yhden idean filmi, mutta se yksi idea tehdään niin kuin isosti ja hyvin. Äh, se noi tuottajat puhuu tässä dokumentissa, että se oli tässä kirjassa, mihin tämä perustuu, niin siinä on paljon semmoista niinku draamaa. Äh, seriffi Brodin ja sitten hänen vaimoonsa välillä. Oliko se joku kolmiodraama? Ja sitten jotain mafiaäijäkin, mikä on siellä haluaa oman piece of action tai jotain semmoista. Onneksi ne on jätetty pois. Onneksi tässä on pitäydytty niinku todellakin vain ja ainoastaan niinku tässä, tässä niinku siinä yhdessä kuningasideassa, mikä on siis hainmetsästys keskellä aavaa merta, vailla minkäännäköisiä high-tech härveleitä sun muita. Ehdottomasti siis Mä perun, perun kaikki mahdolliset aikaisemmat paskapuheeni ja sanon, että tämä on helposti kyllä niin kuin yksi elokuvataiteen klassikoista jännityksen mestariteos ja, ja niin kuin tota noin, ehdottomasti kaiken sen suitsutuksen arvoinen, mitä tässä vuosien varrella tästä on kuullut. Ja siitä on kuultu paljon, mutta tässä oli minun mielipide tästä elokuvasta. Herranjestä, jos sinä et ole nähnyt, mene äkkiä, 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 mene katsomaan. <laughs> mene katsomaan Jaws. Se on hyvä filmi, kyllä. Ja tästä on jatkoosia. osia ne, Mä voin ehkä jo, jonain toisena päivänä puhua niistä, mutta ne ei ole aivan niin hyviä kuin tämä. No mutta hei, puhutaanpa nyt sitten tästä 4K UHD-julkaisusta. Tämä on viime toukokuussa, eli 2020, anteeksi, kesäkuun alussa tätä vuotta 2020 julkaissut Universal... Universal Films on julkaissut tämän Suomessa, ei se ole Universal Films, vaan siis pelkkä Universal Home Entertainment on julkaissut tämän Suomessa. Meillä on täällä sisällä UHD-levy ja meillä on täällä sisällä vuonna 2012 masteroitu Blu-ray-levy. Ymmärtääkseni tämä on täsmälleen sama tämä Blu-ray-levy kuin mitä oli se 2012 versio. Eli siinä ei ole mitään masterointia tehnyt. Mutta mennään kuvanlaatuun ihan justiin, mutta Tää vittu, mä vielä kysyin Universalilta, mä laitoin viestiä niiltä. Tuleeko Suomeen sitä Lenticular Slipcover, missä on se semmonen vihkonen? Tuleeko se Special Edition myynti? Ja he sanovat, että ei tuu. Miksei ei tuu? Jos kerta tulee 45-vuotisversio tästä High-filmistä, tää ei se on 45-vuotisversio ainakaan tässä tässä takakannassa tai missä. Mutta siis siitä on ulkomailla julkistu se 45-anniversary 4K UHD Lenticular Slipcover, eli siinä on tämmönen holograafinen hai siinä kannessa. Ja sitten siellä on semmoinen tom, no, joku tompaksunen vihko, missä on kaikkea storyboardeja ja, jotain semmoisia kuvauspaikkastillejä ja toisten maisten julisteita. Niin kysypä vaan, että minkä takia nyt Suomen ja Pohjoismaat ei sitten jaksettu tuoda tätä, niin kuin, että mitä, mitä rasismia tämä tämmöinen, että, että niin kuin, nämä Pohjoismaiden saakeli, saakeli Skandinaavit, ne ei, ne ei sitten ansaitse tämmösiä lisäherkkuja. No en viitti sitten kuitenkaan tilata tilata ulkomailta sitä lenticular-versiota, koska tämä oli kuitenkin aika edullinen tarjouksesta ostin. Tää oli mitä, 14,95 14, tai jotain sillä että Ei siihen nähden kyllä yhtään yhtään ollenkaan pöljempi hinta kyllä uudesta leffasta. Ja perkelee hyvin Masterodesta! Ui oi, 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 vittu, vittu, mitkä kuvalaatui! Oikeesti niinkun, siis nyt täytyy... Nyt päästään tähän ihan, ihan niinkun, tärkeimpään asiaan. Tämä tukee Dolby Vision ja HDR10 näitä HDR-formaatteja, eli siis sehän, kerrataan nyt vielä, mitä tämä HDR tarkoittaa, se se tarkoittaa sitä niin kuin värin kontrastin määrää, se on niin kuin määritelty tällä levyllä, että se näyttäisi mahdollisimman oikealta ja mahdollisimman värikkäältä riippumatta siitä, minkälaiset säädöt sulla televisiossa on, niin Eli se vahvistaa valkoisia värejä ja tummentaa, vahvistaa myös tummia värejä ja kaikkea siltä väliltä. Eli toisin sanoen siis kuvan kontrasti on aina HDR-käsittelyssä on parempi. Tämä voi olla joko hyvä asia tai tämä voi olla joko huono asia. Siis mä en kattonut tätä Blu-rayta, mikä tässä mukana on, eli siis se oli vuodelta 2012 ja kulma sekin on helvetin hyvin masteroitu, eli siis kuvanlaatu on siinä jo erittäin hyvä. Mutta se, mitä 4K tarkku, se tuo lisää tarkkuutta ennen kaikkea. Mutta siis sulla tarvii olla niin kuin kohtalaisen iso näyttö, että sä saa siitä enemmän irti. No, mä en oo ihan varma, koska mä en verrannut sitä Blu-rayhin, mutta ainakin tässä presentaatiossa, niin ainakin siis juuri kaikki Quintin nämä kasvojen uurteet ja hiekajyväiset rannikolla ja ruohonkorret ja kaikki hienot epätäydellisyydet siinä <lielu> lelu, lelu tota, tappaja haissa tässä tappaja -hai, no mikä, animatronics nukessa, niin kaikki on kyllä selvästi nähtävillä ihan kaikki sitä laivaa myöten Moby Dick, vai mikä se nyt, se laivan nimi, oho, täällä seinäkin kaatuu päälle. Tota niin, joo, vaihdoin julisteiden paikka, mulla on tuo tuommoinen siisti Omega men juliste nyt, ja sit toi Bruselee näköjään tippuu tosta ihan kohta. No anyway, niin, niin, siis tarkkuus on todella hyvä, erittäin crisp kuva, ja sitten siihen HDR, eli Taas mulla ei oo tota niin kun, vertauskuvaa siihen edelliseen julkaisuun, mutta ainakin tässä siis todella hyvältä näyttää värit. Musta on todella mustaa ja siis kuin niin pimeistä sävyistä erottuu kyllä kaikkia nyansseja. Mä en nyt voi olla varma kuinka hyvin ne näkyy tässä blu rayssa mutta ainakin tässä 4K-presentaatiossa niinku sanalla sanoen kuvanlaatu on hengästyttävä hengästyttävän hyvä paikoin kyllä että niinku siitä ei ole. Siitä ei ole epäilystäkään etteikö tämä, tämä julkaisu olisi parasta mitä on ikinä nähty kotivideoformaatissa tästä elokuvasta. Tietenkin, mutta niinku, siis se että niinku, mä vähän väittäisin jopa että tämä digitaalinen käsittely ja ylipäänsä se että siinä on HDR käsittely, niin se varmaan pesee niinku useimmat 35 milliset printit, koska niinku, a, ne on tähän mennessä ne on jo kuluneita ja b Riippuen elokuvateatterien laitteistosta, niin ei sitä voi tietää, että näyttääkö tämä juuri juuri siltä, miten herras Spielberg on sen tarkoittanut, mutta tässä varmaan ollaan lähimpänä sitä, miten, miten tota Mr. Spielberg sen on tarkoittanut nautittavaksi. No nyt sitten, kun lisätään tarkkuutta ja HDR tähän kuvaan, niin se tietysti pahentaa myös semmoista filmistokille ominaista asiaa, kuten kuvan rakeisuutta. No kyllä, josissa on rakeisuutta. Tota niin, esimerkiksi kaikessa, mikä on hämärää, esimerkiksi jos ollaan siellä Quintin siellä kalastajatalossa, siellä on hämäriä nurkkia, niin selvästi siellä näkyy paljon kuvan grainia. Ja sit ollaan näitä hämäriä kuvia esimerkiksi veden alla, mikä on kuvattu se muija ui tällään kuvattu sieltä alhaalta päin. Siellä on hämäriä kohtia, niissä näkyy rakeisuutta. Ja tässä leffassa on myös paljon ilmeisesti day for night kuvauksia, eli se tarkoittaa sitä, että on kuvattu päivällä, mutta siinä on ollut semmoinen filteri päällä. Niin ne on hyvän näköisiä kuvia, ei siinä mitään, mutta ne on selkeästi, on rakeisempia ja selvästi se erottaa se, että okei, okay, tämä on varmaan päivällä kuvattu kyllä. Mutta se nyt ei ole 4K Ultra HD formaatin vika, vaan siis se on lähtökohtaisesti, se on näyttänyt se siltä, miltä se on tota noin, filmillä näyttänyt teatteristakin. joten Ja teatteri, teatterissakin tässä kuvassa on ollut rakeita, joten mä pidän sitä niin kuin kuvan ominaisuutena, en niinkään puutteena. Mun täytyy varmaan, mun täytyy, mä en kamalasti tykännyt tästä jokeri elokuvasta, mutta se on aito natiivi 4K digitaalinen formaatti ja kuulemma se kuvanlaatu tuo tosi niin kuin krispiin kuva. Että mun täytyy varmaan se hommata, että niin kuin verrata näihin vanhempiin filmeihin, että miltä se, se HDR näyttää versus nämä tota, tosiaan filmille kuvattu, koska mulla ei ole yhtäkään tämmöistä digitaalista 4K-masterilla varustettua öö, 4K UD, <suh> Ultra HD-julkaisua. Uh, uudempi filmi, jonka mä just katsoin, oli se Three Billboards in Ebbing, Missouri. Niin sen mä katsoin, mutta se ei ole aito 4K-masteri, vaikka se oli mulla 4K Ultra HD-levynä. Mutta sen, sen tota teatterimasteri on 2K. Se on kuvattu 2.5-koona, ja se on 2-koona näytetty elokuvateatterissa. Ja eikä ihmekään, se on kuitenkin vähän sellainen pienemmän kaliberin filmi, niin, niin ne on siinä kohtaa säästänyt, että ne on 2-koona. Ja minkä takia niin kun uudemmat filmit sitten, vaikka ne kuvattaisiin 4-koona, miksi ne sitten teatterimasterit tulee 2-koona? Mä veikkaan että kysymys on vaan niin kun, ihan niin kun kustannuksien säästäminen, koska useinhan elokuvissa on visuaalisia efektejä nykyään tosi paljon, ja ne tehdään tietokoneella, niin se... Säästää jonkun verran siinä, siinä niin kuin jälkityöstössä, kun sä rendaat jonkun vittu Star Wars-yrkin tai jonkun, jonkun saatanaan dinosauruksen. Niin riippuen tietysti sun leffasta, mutta jos se on niin kuin tosi semmonen visual-effect-heavy-elokuva, niin siis siinä menee monta miljoonaa, kun sä rendaat nämä efektit 4 k resoluutio Ja kun otetaan huomioon, että maailmassa ei kauheasti tai suhteessa 2 k projektoreiden ja 4K-projektoreiden määrään, niin 4 k projektoreita on niin, kuin niin helvetisti vähemmän kuin 2K-projektoreita. Joten periaatteessa sä niinku hukkaat rahaa, kun sä teet ylimääräistä resoluutioa näihin uusiin filmeihin. Koska let's face it, niinku siis elokuva tuottaa suuremman osan rahoistaan, tuottaa lippuluukulla vielä edelleenkin tänä päivänä suoratoiston ja 4K Ultra HD-kotijulkaisujen aikana, niin sieltä se rahat taotaan. Joten on vähän niinku, eikä hölmöä siinä mielessä, niinku rendata niitä sen, sen tota tarkemmalla resoluutiolla. Mutta anyway! Mä vähän ajauduin pois raiteelta, koska mä en vielä muistanut puhua tota noin äänestä. Eli tällä levyllä on Dolby Atmos ääni. Ja kuten muistatte varmaan mun Star Wars spesiaalista, niin tuota noin, niin mulla ei oo Dolby Atmos systeemiä. Mulla on käytännössä 6.1 kaiuttimet tässä. Ja se mitä mä kuulin, niin oli erittäin hyvää. Ja tähän on alun perin ollut monoäänenä. Mutta siis se monoääni on otettu sellaisenaan ja vähän viety, levitetty sitä äänimaisemaa etukaiuttimiin ja luotu niin ääniympäristö, esimerkiksi lainehtiva, litisevä vesi niin ympäröisut, mutta siis tämä on kaikki tehty mun mielestä tosi hyvällä maulla, eli, eli tota noin niin. Se ei mun mielestä niin kuin pistä silmää tai ei ole mitenkään niin kuin sellainen show-offi, eli, eli niin yritetään spennailla, että vittu meillä on tämmöisiä efektejä tällä, vaan se on hyvällä niin kunnioittain tätä alkuperäistä ääntä, niin tämä, niin kuin, tämä Dolby Atmos-ääni on kyllä tehty. Mun on siis todellakin, mä en tiedä mitä se Atmos sitten tuo lisää, eli siis sehän tuo niin kuin tilavuuden tunnetta niin kuin, siis niin kuin ylös ja alas sitten vielä, että se saattaa kuulostaa vieläkin paremmalta. Kyllä tässä on Dolby suran Monokin, eli siis ne, jotka haluaa, Aidon, aidon, tota, aidon alkuperäisen äänen, niin ilmeisesti tässä on vaihtoehtona vaihtaa myös englannin kieli, siis niin kuin tähän alkuperäiseen Mono 2.0 ääneen sitten, mikä on mun mielestä helvetin hyvä. Esimerkiksi, mä en muista puhuinko mä aikaisemmin tästä, mutta tossa, tossa hyvät pahat ja rumat Blu-rayissa oli ihan vitun ärsyttävä ääni, miksi? Eli siinä on niinku ääntä viety niinku, tiedätkö, vasempaa ja oikeaan me riippuen missä päin ruutua joku puhuu. Ja sitten vielä niin kun se... Siis semmoisen keinoteko, siis tosi päälle liimatun olosia tila-ääni-efektejä. Mä olisin todellakin vaihtanut alkuperäiseen monoääneen, kun mä katselin hyvät pahat rumat Blu-rayta. Ja ymmärtääkseni Kino Lorberin tuolla A-alueen uudella tota, Hyvät, pahat ja rumat julkaisulla on tämä alkuperäinen ääniraita. Ja plus sillä, että se voi katsoa ilman näitä 2000-luvun alussa lisättyjä kohtauksia siihen. Että no, vittu, taas mä, taas mä ajaudun pois aiheesta. Eli ekstroistahan vielä sitten voidaan puhua. Tässä on ilmeisesti portattu täsmälleen samat ekstrat kuin mitä oli 2012 vuoden 40-vuotisjuhlajulkaisu ekstraana. Ja kuten muistatte, niin tämä Blu-ray, mikä tässä on, tämä on se sama, mikä on julkaistu silloin 2012. Mutta se, mikä tekee tästä muuten todella kivan yllätyksen, että tällä Ultra HD-levyllä on myös nämä ekstrat mukana. Se on yleensä, että siitä on vähän säästetty ilmeisesti tuotantokustannuksia tai jotain. Useimmiten tai tää on ensimmäinen levy, mikä mun mielestä tekee, mikä mä oon nähnyt, tekee sen, että ekstra on juntattu myös ultra-HD-levylle. Kun ne on tietänyt, että ne samaan pakettiin pistää sen vanhan blu niin ne on varmaan ajateltu, että okei, ei nyt jaksa vetää sitä tänne, tota, tänne uhd levy mukaan, koska. Mä oon aivan varma, että se ei voi olla mikään niin kun, tiedätkö, koko issue, etteikö nämä Extras mahtuis tälle Ultra HD-levylle, koska näähän on mitä 50, 60 ja 120 gigaa isoja levyjä, että vaikkakin tässä on varmaan bittireittiä up the ass, niin tässä julkaisussa, niin ei varmasti se ei ole, tota noin, ei ole mikään tekninen este, etteikö ne extra top. Ja siis extra on tässä levyllä sitten. No mitä meillä sitten on extra? Eli meillä on The Making of Jaws. Tämä oli se kahden tunnin dokumentti, missä Spielberg ja kaikki tuottajat ja kaikki, kaikki avaihenkilöt puhuu tässä. Oikein mukava dokumentti, mutta siis niin näkee sitä, että on vanha dokumentti. Eli kuvanlaatu ei todellakaan vastaa enää tämän päivän standardeille ellei yhtään epäilin, että tämä on varmaan alkuperäistä DVD-julkaisua varten tämä tehty, tämä Making of Jaws. Mutta hyvä, että sisällyttävät sen kuitenkin tähän. The Sark is still working, The Impact and Legacy of Jaws. The, niin tässä oli olisi tässä pientä ja yhteispituus näillä oli 100, tunti 40 minuuttia. Eli vähän niin kuin samoja juttuja on tässä näillä featureteilla kuin tässä, tässä Making of Jawsissa. Mielenkiintoista katsottavaa, siis jos ylipäänsä, ylipäänsä tykkää katsella ekstroja, mä ehdottomasti on ihmisiä, jotka tykkää katsella ekstroja ja tää ei ole kyllä yhtään poikkeus, että paljon kahlattavaa on tässä. Ja myös tässä on Jaws The Restoration, eli, eli tota noin, niin tässä puhutaan varmaankin sitä DVD-version restauraatista edelleen, tai sitten sitä 2012 vuoden Blu-ray. Sitten tässä oli Deleted Scenes ja Outtakes, semmonen ihan kiva kooste, ja tota, siinä oli kaikkea, mitä on poistettu tossa, ja jotain repeilijuttuja, tai no, nämä oli tästä From the Set, ja sitten oli Original Theatrical Trailer, ja oliko se sitten jotain kuvakallereja, mä en yleensä ikinä katso niitä kuvakallereita ja semmosia, mutta siis oikein hyvä setti, ekstroja, tuntikausia menee näiden kahlaamiseen. Ehkä olen vähän pettynyt siitä, että tässä ei puhuttu mitään niin kuin tästä 4K UHD-version remasteroinnista. Olisin mielelläni siitä kyllä vielä kuulu jotain lisää. Eli esimerkiksi just että joku niin kuin sellainen niin kuin käytännön esimerkki, kun ne tekee sitä HDR-käsittelyä, että mitä se, niin kuin, miten se vertautuu ja näin. Mutta niin okei. Okay. Universal on varmaan ajatellut, että okei, okay, meillä on kyllä niin sikana ekstra, että ei meidän tarvitse tuottaa uutta, uutta, niin hyvä on, olkoon sitten niin. Tämä oli positiivinen yllätys tosiaan, että ekstra oli myös tällä UHD-levyllä, mutta vähän pettymys se, että tähän ei ole tätä varten tehty sitten mitään, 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 uutta, uutta sitten, mutta jo. Overall, erittäin hyvä paketti, todella hyvä kuva, äärimmäisen hyvä kuva. Jos sulla on jo tämä 2012 vuoden remasteri, Blu-ray. Mä en osaa oikeasti sanoa, onks tää nyt sitten välttämätön, välttämätön päivitys sulle, mutta siis se mitä tässä blu raylla ei oo, niin on Dolby Atmos ääni ja sitten tietenkin 4K-resoluution kuva ja tietenkin HDR-käsitelty kuva. Erittäin hyvällä maulla restauroitu, siis HDR, vaikka se niinku tuo lisää grainia kuvaan jossain määrin, mutta silti, koska tämä on hyvin kuvattu elokuva, niin se grain ei ole mitenkään silmiin pistävä. Toisin kuin esimerkiksi tämä elokuva, mistä mä tuun puhun sitten sen tuossa niinku kuun lopussa, kun tulee tota, alkaa tulee meidän noita hikisiä leffanörttejä, niin mä puhun näistä 4K Ghostbusters-julkaisuista. Niin näissä on rakeinen kuva, mutta tässä ei ollut läheskään niin rakeinen kuva. Eli, mutta se kyllä saattaa johtua sitä alkuperäisestä tuotantotavasta, että se on kuvattu en tiedä huolellisemmin, paremmalle Filmstockille. Mä en ole valittanut näiden filmstocki asioiden ja laatujen ja mikä exposure hommien niin mä en ole niiden asiantuntija, mutta mä epäilen, että jotain tekemistä sillä on näiden kanssa. Mutta niin kuin sanottu, hyvä kuva, hyvät ekstrat, hyvät ekstrat ja erittäin rouhea Dolby Atmos ääni, monikanava äänikin tässä, mutta myös se alkuperäinen ääni, track, jos Haluaa olla perfektionisti ja katsella alkuperäisellä äänellä. Kaiken kaikkiaan erittäin suositeltava julkaisu, että jos hai-elokuvat kiinnostaa, niin perkele sentään. Hommaahan tämä hylly ja kannattaa sitten päivittää kyllä vähän noita laitteistojakin sitten, jos haluaa nautiskella nimittäin HDR ja 4K ja Dolby Atmoksesta. Kyllä. Viisi tähtiä tälle julkaisulle sekä elokuvalle. Klassikko kama. Ilman muuta. Noni, siinähän sitä oli taas kerrakseen. Kertokaa hei kommenteissa, mitä te olette mieltä tästä jaksosta. Kertokaa, jos teillä on jotain toiveita 4K Ultra HD leffoista, mitä mä voisin tarkastella tällä silmällä. Hei, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin toivottavasti paina sitä tilaa-nappia. Kanavalle on myös mahdollista liittyä tällä tukia jäseneksi, eli tsekkaappa sekin lokero siitä. Ja ennen kaikkea, Pidähän hauskaa loppupäivää ja tulehan sitten seuraavan videon pariin, mikä siis tulee nyt ensi lauantaina. Mä taas vähän unboxailen leffoja, että silloinhan nähdään live-lähetyksen parissa. Tää ui ui, on kovaa, kovaa, tavaraa tulossa. Vinegar Syndrome blu rayta ja äh, näitä lisää 4K UHD, että niitä unboxataan sitten. Että see you then!